Esittelyssä ainoa kääntäjä äänen kloonauksella ja puhelujen käännöksellä. Vasco Translator Q1 luotiin aitoa viestintää ajatellen. Puhu ilman esteitä yli 100 kielellä. Vasco My Voicen avulla kuulostat itseltäsi ja puhut kuin äidinkielenäsi. Se on mukautuksen taso, joka muuttaa käännökset luonnollisiksi keskusteluiksi. Puhelujen kääntäjällä voit tuntea olosi turvalliseksi missä tahansa. Varsinkin, koska laite tarjoaa ilmaisen elinikäisen internetin lähes 200 maassa. Vascon AI-tekniikka tukee sinua jokaisessa vaiheessa. Vasco Translator Q1 tarjoaa puheen, tekstin ja kuvien käännökset. Voit myös luoda monikielisiä ryhmächatteja tai oppia uusia kieliä vapaa-ajallasi. Tehokkaiden kaiuttimien ansiosta kuulet käännökset selvästi, jopa kiireisellä kadulla. Tutustu uudenlaiseen viestintään. Tutustu Vasco Translator Q1.